Morjesta. Tultiin Sisin kanssa tänne treenaamaan. Ihan vaan lähteä sitä seuraamaan. Pitkään ajan haasteella. niin maahan menussa ja maassa kysymys oli pieniä haasteita. Ei mitään muuta, otetaan uusi vastaavallainen sarja. Pieni maahanmeno ja paikalla pysyminen hetki ja paluu rinnalle. Otetaan uusiksi. Mokan lahja. Kokeiltiin tuossa äskettäin uudestaan sitä maahanmenoa, missä oli ensimmäinen kerran pikkasen haasteita. Onnistui hyvin, mutta tiedätkö mitä? Kuvaa ja sössi ja laittoi väärinpäin menee video. Joten mennäänkin kolmannen kerran tää sama treeni. Pieni seuruu, maahanmeno, paikalla pysyminen, paluu ja siitä sivulle. Katsotaan miten onnistuu tällä kertaa. Noniin, kolmas setti. Joo, ai että. On sulla hieno frika. On. Ja sivu. Kunnolla. Jes, hyvä. Ja rinnalla. Nyt oli kolmas kerta tälle päivään tätä pientä treenipätkää. Onnistui aivan hyvin sanomaan. Oli kyllä hyvän näköinen toi koiran paikka. Toki maahanmenossa oli pieniä haasteita siinä niin, mutta niitä kerätään vielä korjuun. Tämmöstä tällä kertaa.